semmonen idiootti. Nyt sievästi. No nyt sievästi. Ei se nyt sievästi halua olla. Ei se nyt tossa ole. Ei se nyt ole tossa olla. Nyt se on paitsi poika. No niin. Tässä on minun tassuni. Silloin aikaan, kun Toni sotii kertausharjoituksessa, me yllätämme hänet perantilla. Moi, tää on varmasti Arttu. Moi Vanessa. He saat ilmoittanut ystäväsi Tonin tähän meidän ohjelmaan. Minkä takia haluaisit hänelle tällaisen yllätyksen tehdä?